Tapias Palmi, Metro-areenalla tänään Susijengin treenit. Minkälainen oli tämän pelipäivän edeltävät treenit teillä Susijengillä? No hyvät treenit. Paljon asioita taas yhteen harjoitukseen, niin kuin itse asiassa koko viikko tässä ollaan menty sillä, että ollaan pistetty paljon asioita kuntoon yksien reenien aikana, niin oli hyvät valmistavat harjoitukset ainakin omasta mielestä, että positiivisin mieli huomiseen. Niin, ja mitäkäs joukkueen valmistautuminen ylipäätänsä on tällä viikolla mennyt, että valmistusaikuma on se totuttu 4-3 päivää ja sitten tosi toimii? Joo, aika perinteisellä kaavalla ollaan menty, että eka hyökkäyskuntoon, sitten puolustuskuntoon ja sitten joukkuepelikuntoon. Siinä on sopivasti yksi teema per päivä ja näin poispäin, mutta oli kyllä kiva palata taas tuttuun ja turvalliseen ympäristöön, että taas niin kuin tiesi mitä odottaa ja ne oikeastaan oli sitten ne asiat, mitä oli tiedossa. Ja tosiaan huomenna illalla täällä hallissa täyden hallin edessä on sitten vasta Serbia. Minkälainen Serbia luulet, että huomenna vastaan tulee? Valmennusjohto varmaan jo tässä vaiheessa on jotakin teille kertonut tulevasta vastustajasta. No joo, todennäköisesti meitä vähän isompi joukkue, niin kuin Serbialla on. Serbialla kyllä löytyy Euroopan, ympäri Eurooppaa eri liigoista kyllä kavereita ja isokokoisia äijiä ja näin poispäin. Niin on kyllä siihen puoleen tulee haastava matsi, että pitää olla taas niin kuin pieni ja piskuinen Suomi pitää olla taas sitten levypallo ja muussa taistelupelaamisessa aika hereillä ja näin poispäin. Mutta kyllä mä uskon, että tässä joukkueessa on kuitenkin niin paljon äijiä, jotka on Serbiaa ja muita meitä isompia joukkueita vastaan pelannut, että se on meille tuttua puhua. Ja entä sitten sinä itse? Miten sulla on kausi mennyt Italiassa ja minkälainen Tapias Palmi huomenna kentällä kirmaa täällä? No kausi on ollut aaltoileva, sanotaan näin, että on ollut ylä- ja alamäkiä, mutta se on oikeastaan ollut just sitä, mitä mä oon ottanut, että en nyt lähtenyt ihan hirveän tähtiin kurkottelemaan tätä ekaa ulkomaan vuotta, mutta on ollut kyllä, on viihtynyt ja näin poispäin ja on varmasti mennyt myös eteenpäin, niin toivottavasti myös huomenna näkyy sitten viime näkemästä täällä Metro-areenalla, niin hieman parempi palma. Ja minkälaisia terveisiä olet lähettää Susijengin faneille, jotka tämän hallin huone täyttää ääriä myötä? Ei mitään muuta kuin hirveätä mekkalaa ja sitten vähän tätä auuu!